Tässä on hachapuri, eli georgialainen juustoleipä. Ja tota niin, hacha tarkoittaa juustoa, puri on leipä. Hachapurissa on olennaista se, että aina sen verran, kun laitetaan taikinaan, niin aina saman verran laitetaan siihen myös juustoa. Ja tässä meillä on maitopohjainen, hapan makea taikina. Ja sitten siellä on sulugunijuustoa. Sulugunijuustoon, jos haluaisi niin kuin vastaavaa vaikka kaupasta hakea, niin laittaisi halloumia ja vähän jotain hyvälaatuista mozzarellaa sekaisin. Ja tota, niin tämähän on siis yli 5000 vuotta vanha leipä. Tai siis ei tämä leipä, tämä on vähän uudempi kuin just on tuossa paistettu, mutta niin kuin tämä resepti. Ja tota, niin, se on paimentolaisten ruokaa ollut. Eli he on ottanut tämän mukaan sellaisen leivän, kun he on lähtenyt aamulla. Ja siitä sitten pikkuhiljaa päivän aikaa repinyt pieniä palasina, reilusti kaloreita. Mä laskin kerran kalorit ja siitä oli, niitä oli tarpeeksi. Eli niitä on tosi hyvin siellä, että siinä jaksaa päivänkin mennä eteenpäin. Ja tota niin, tämä on Georgian kansallisruoka. 27. päivä helmikuuta liputetaan hachapurin päivää Georgiassa. Ja tota, tämä on Georgiassa niin kuin sellainen suurin piirtein pyhä asia, tämä hachapuri. Ja mä tiedän minkä takia. Kun sellaisen palan tästä ottaa käteen ja rupeaa syömään. Tämä on sellainen homma, että huulia ei tarvitse rasvata hetkeen. Ne hoituu tässä. Ja sitten, niin kuin Georgias tapana on, niin... Tässä on näin melkein joka päivä aina yhtä hyvää. Ja sitten siihen totta kai juuston kanssa kuuluu punaviini. Ai että, kun sopii napakasti. Ei muuta kuin kaikki vaan leipomaan.